Moi moi. Moi moi. Joo. Tänään jutellaan vähän siitä, että jos lääkäri soittaisi sulle huomenna ja kertoisi, että sulla on syöpä, niin mitä sä ensimmäisenä tekisit? Ja olisi mukavaa, jos laittaisitte kommentteihin vähän viestiä siitä, että miten itse niin kuin reagoisi. Taikka sitten te, jotka olette saanut semmoisen tiedon joskus, niin miten olette silloin reagoinut? Mitä olette ensimmäisenä tehnyt? Miten meillä meni? Kerroitko sä silloin heti? No mulle sä kerroit. Meillä meni niin, että kun se lääkäri tähystyksessä sanoi jo, mitä ei varmaan olisi pitänyt sanoa. Mutta se sanoi siellä, että selvä syöpä tää on. Ja sitten mä sanoin hoitajallekin, kun se tuli mun perässä sinne, kun mä menin pukemaan sitten, että miten nyt, tää oli vielä 23. joulukuuta, eli aattona, niin se oli tietysti vähän semmoinen aikakin, vähän kurja aika. Niin Niin siihen saakka, kun se sanoi, että muuten olisi ollut ihan mukava joulu tulossa. Niin, no joo, mutta niin se tieto oli huonoon aikaan tavallaan, että sun kuitenkin joulukin on perhejuhla ja Joo. se pitäisi olla vähän juhlaa. Niin sillekin mä sanoin, kun se kysyi, että miten mä sanoin sille, että jos mulla on syöpä, mulla on syöpä. Eihän mä sille mitään voi. Että mä itse otin sen silleen ihan ok. Mutta sitten mä sanoin hoitajallekin, että semmoinen vähän mietityttää, että mitä mä kerron tuolle isännälle, joka ottaa tuolla käytävällä. Kyllä. Mä autossa vasta sanoin sen. Joo. Kun me päästiin autoon, niin siinä kun mä lupasin työnantajallekin soittaa, että mikä on. Niin sitä mä olisin kysynytkin, että kelle sä soitit ensimmäisenä. Mähän sen sain tietää siinä. Niin sä sait siinä tietää ja mä soitin työnantajalle heti kun mä me lähdettiin sieltä, koska mä olin luvannut, että mä ilmoitan heti, että mitä on. Ja sekin vähän ihmetteli, että kuinka sen nyt jo voi tietää sen syövän. Mut joo. No sen jälkeen sitten oli varmaankin vuorossa lapset pikkuhiljaa. Kyllä. Että lapsille piti sitten, joo. No miten siellä, voitteko sitäkin laittaa kommentteihin, että lähtisikö heti, jos tulisi tommoinen tieto, niin lähtisikö hakemaan tietoa netistä saman tien vai mitenkä toimisit? Mä en tajunnut sitä. Ei, mä tiedän sen. Mulla oli ennemminkin se, että... Niin sä oot varmaan vahtailut ne. Joo, mä lähdin heti kaivamaan kaiken maailman juttuja ja Mut mulla on aina sanottu, että ei saa. Ei saa, joo, mä tiedän sen. Tai joo, ja ei kannata välttämättä. Niin, varsinkaan sitä tietoa ei kannata niinku mistään niinku keskustelupalstoilta lukea, että sitten nuo lääketieteelliset sivustot sun muut, niin siellä nyt on ehkä parempaa tietoa sitten. Mutta se on aina tietysti se lääkäri, ainakin meillä on ollut hyvä, ne on aina kertonut missä mennään. Joo, mä tykkään, että täällä on tosi hyvä. Mutta on kuullut, että joka paikassa ei ole niin hyvä palvelu kuin täällä. Ja sitten se mistä paljon just jutellaan, että kun se tieto tulee, niin semmoisia asioita, mitä ei enää siirtäisi niin kuin myöhemmäksi. En mä tiedä, tuliko meillä kiire tehdä jotakin tiettyjä juttuja. Monillahan saattaa olla just kaiken maailman... Siinä oli joulu. niin oli, joo, kyllä. Mutta niin kuin mä meinaan justiin noita, että jos kuolee ja kaikki asiat, mitä siihen liittyy, niin että niitä kannattaa ruveta sit siinä vaiheessa miettimään totta kai. Meillähän meni vähän niin kuin siinä, että jos mä puhuin kuolemasta, niin sä et vielä ollut valmis. Ei, mä en tykännyt yhtään, että siitä puhuttiin. Ja meillä on kaiken maailman paperit jo tehtynä ennen joo. Niin. Kyllä. Ja sitten se, että muuttaisiko sulla siellä niin kun, esimerkiksi jos semmoinen tieto tulisi, niin muuttaisiko se tieto niin kun suhtautumista rahaan, työhön ja niin kun siihen kotielämään. Meillä ei meillä silloin vielä niin kuin, ei sitä ajatellut sillä, että kuinka suuri muutos se tulee olemaan.
Niin, no ei, kun ei tiennyt mistään mitään. Ei tiennyt mistään mitään. Niin. Ja, että Ja kuinka... kun mullahan tuli se leikkaus siinä ensimmäisenä, niin sitä jotenkin ajattelin, että se on sillä selvä Joo. sitten. Tai niin, Kyllä. että, ja sitten kun mulle sanottiin, että kaikki on ok, että en tarvii syöpähoitoja, niin kuin lääkitystä eikä mitään hoitoja, niin sekin varmaan teki sen huolettomuuden tai semmoisen, että ei ollut niin, niin muka vakavaa. Niin, Joo. kyllä. Ja sitten se, että kuinka sen haluaisi niin kuin sanoa sen tiedon läheisille, se on aika kova paukku ihan oikeasti monille, niin että kuinka sen asian niin kuin tuo ilmi. Niin. No meilläkin oli, kaikki on niin kaukana, niin se ei voinut niin kuin autolla lähteä, tai ois voinut, mutta kyllähän sä soitit. Soitit ja kerroit niistä, mutta joo, se on... Miten sä sen kertoisit? Se on aika Joo, ja iso sitten kun se kaikki niin, että minkä luontoisia ne on, ne lapset, kuinka ne on ottaa niin, toisille ottaa kovempaa kuin toisille. Että ei siinä niinku... Ihmiset käsittelee eri tavalla asioita, kyllä. Niin. Mitä sä, Merja, mitä sä tiedät itsestä nyt, mitä sä et olisi voinut kuvitellakaan ennen sairastumista? Vähän ehkä ihmeellinen kysymys. Onko sulla tullut jotakin? On vähän. Mä mietin, että mitä mä tiedän itsestäni nyt. Niin. No mä osaan ainakin kiukutella varmaan enemmän. No joo, se on. Mä luulen niin. Joo, vaikka se on Kiukuttelen enempi. hyvin vähäistä tälläkin päivällä, mutta joo, kyllä sä kiukuttelet. Mä varmaan sitä teen. Käränkkä tulee. Mutta oliko se niin, että naiset saa? Naiset saakin, joo. Se on aina etuoikeus. Se on kyllä ihmeellistä. Mutta miehet kestää enempi sanotaan, vaikka en mä tiedä. Niin. Kyllä sä herkempi oot kuin minä. Kyllä. Mutta joo, kiitos, että seuraatte. Joo, te ootte kalliita. Joo. Te ootte rakkaita seuraajia kaikki. Kyllä. Ja näillä ajatuksilla taas seuraavaan kertaan. Moi moi! Moi moi! Käsi.